Picture timer. Luo uusi timeri painamalla timer settingsistä. Ajastimen kesto. Ilmoitus siitä, kun ajastin on päättynyt. Muistutus jossakin kohtaa ajastusta. Näytä kuvat ajastuksen ollessa käynnissä. Näytä muistiinpanot. Ja laitetaanko näönvarainen ajastin näkymään kuvassa. Ajastin vinkit. Ensimmäisen kuvan kohdalle kirjoitin ensin vinkkivebinaari. Sitten saat katsoa televisiota. Äänen nauhoitus ja äänen esikuuntelu. Kuvien valinta. Ensimmäinen kuva ja sitten kuva. Ja tästä Start-nappulasta aloitat laskurin käytön. Tästä näet, miltä ajastin näyttää toiminnassa. Kello, visuaalinen ajastin sekä ensin ja sitten kuvat.